No niin, kuuluuko ääneni? No niin, kuuluuko Timo Soinia näkynyt? Ääneni. Vai onko mennyt nyt Gallupin jälkeen pupuhousuun? Ei. Tervetuloa myös minun puolestani. Minä olen Hanna Kaarto, Helsingin Sanomien politiikan toimituksen uutispäällikkö. Timo Soini, kysynyt kysymyksen, joka on kysytty monta kertaa tässä vaalikampanjan aikana, ja toivon siihen yli 500 vastausta, perusteluja. Saa käyttää kokonaisia lauseita useampiakin. Minkä takia abortti ei ole sallittu edes siinä tapauksessa, että raskaus on syntynyt raiskauksen tuloksena? Niin, mä pidän tätä poikkeuksellisena aikana Suomen politiikassa ja journalismissa, että tällainen asia ahdistetaan viikkokausia. Ja kyllä se tuntuu, kun ihmisen syvimpään, sisimpään lyödään rautanaulaa illasta ja tilaisuudesta toiseen. Vastaan edelleen, niin kuin aina ennenkin, ihmiselämä on minulle pyhä ja sillä siisti. Tuntuuko tosiaan siltä, että lyödään rautanaulaa, kun tässä kysytään puolueiden puheenjohtajilta arvoista? Ihmiset ovat täällä miettimässä, äänestävätkö he teitä, he haluavat tietää teidän arvonne. Mä koen sillä lailla, että tällä kysymyksellä yritetään vahingoittaa perussuomalaista puoluetta ja leimata se. Puolueen kanta on nykyinen lainsäädäntö. Minä katolisena kristittynä pidän kiinni omasta näkemyksestäni, enkä sitä häpeä, mutta jos se sattuu, kun sillä lyödään, niin minä sanon senkin. Timo Soini, hyväksytkö abortin? Minä olen elämän puolella. Olen ollut aina ja pidän elämää aina parempana vaihtoehtona. Ja mä uskon, että jokainen meistä, joka elää, on iloinen oman äitinsä valinnasta. Eli siis suomeksi sanottuna et? En hyväksy. Hyväksyisitkö sen esimerkiksi raiskauksen uhreille? Mä en vastaa tähän kysymykseen. Miksi? Siksi, että katson, että se on epäasiallista yhden puheenjohtajan aborttikantoja kysellä, kun sitä ei muilta tehdä. Niin, onko teidän puolueen linja sun kanssa samoilla linjoilla? Ei, puolueella ei ole tässä asiassa kiinteätä linjaa, vaan tämä on oman tunnon kysymys ja enemmistö perussuomalaisista hyväksyy maamme virallisen lainsäädännön tässä asiassa. Tulisiko raiskauksen uhrilla olla oikeus valita raskaudestaan vai kannatatteko aborttikieltoa myöskin tässä tilanteessa? Pidän ihmiselämää pyhänä. Eli ei. Pidän ihmiselämää pyhänä.